Jaa, tuolla. Messilään. Messilässä käydään. Joo. Joo. Siinä on sopivasti höykytys, koska on nyt on tommonen keli. No niin. Otitteko te pitkikset päälle? Joo. Sit pidätte kiinni. Sit jos ette halua höykytystä, niin voi tulla tänne. Thank you.
kaion vaan tosta päälle, niin mä näen nää syvyyttä. Laura, onks sun kylmä siinä villapaidassa? Äitillä ois takki tuolla, jos sä haluut. Sun tulee kyllä kaikki tuuli siitä läpi. Maksaks molemmissa paikoissa? Siis maa-uimalassa oli ihan perusmaksu vaan. Mutta täällähän oli, toi oli aika kallis mun mielestä. Siis koottu.